Eikö se riitä, että se olisi ihmisen ikävä joka toisen luo? Sekin olisi aika paljon, mutta me ollaan täydellisyyden pyrkiviä. Antaa paljon. Ei näissä kapakoissa kuule runoa, ei tanka, penkkää juomunutta puheen sorinaa. Nuo kasvot miesten huoneen peilissä, joita tuijota, ei ne minun olekaan omaisuutta ryhtykoja. Mutta yksi seikka tässä sentään on, se että sinä olet voinut nuha jo. On silti hyvä, et näin minua nyt. En tahdo, että luokseni sä järkyt. Kun mennyt kaikki on niin jäljelle jäävaituu. Toivottavasti me tarvitsemme apua, nyt laulakaa mukana. Ihmisen ikävä to. Se on sama, ropuliiko jää vai töihin kääntiin. Tiedän, etten tulevaisuutta tehdä voi näin, mut kunhan selviäis nyt ens huomiseen. Käyn yksin taistelin täällä, ja jos voitan kuka tiis, seisoo ovellasi joku päivä vanhasta. Oon ehkä heikoin sen verran herrasmies. Meidän äänimiehiä, jotka itse asiassa työskentelevät nyt tuolla Akon tehtaalla tavallisesti, hyvät naiset ja herrat, meidän monitorimiksaajana, ette kuulla sitä monitoria välttämättä, on Tero Ylönen. Terolle aplodit sinne. Ja varsinainen äänimestarina teille päin on Mika Laasonen. Hyvät ystävät.